Luvulla ranskalaiset kolonialistit rakenti pakopaikakseen Kambodjan kuumuutta ja Phnom Penhin hektistä elämää tänne Pokoriin tällaisen lomaviettohotellin. Tienrakennus tänne Hill Stationille kesti 9 kuukautta, jonka aikana kuoli yli 900 tienrakentajia. 40-luvulla tänne hyökkäsi paikalliset khmerit ja kolonialistit joutui väistymään. 60-luvulla tätä yritettiin taas elvyttää henkiä. 62-72 tämä olikin khmerien yläluokan hallussa, kunnes 70-luvulla punakhmerit astu valtaan ja vallottivat tämän Kukkulan. 90-luvun alkuun asti tätä Hill Stationia pidettiin vielä yhtenä punakhmerien keskittymänä. Nyt täällä on enää jäljellä tämmönen betonikolossi, mitä sanottaa vanhaksi kasinoksi. Viereen on nousemassa kiinalaisen rakentama aika hulppea kasino. Tätä betonikassaa sanottaa vanhaksi kasinoksi, vaikkei tää ole koskaan toiminut kasinona. Mutta entäs ne, jotka Tarina kertoo, että pahiten velkaantuneet pelurit tekivät viimeisen ratkaisunsa tonne. Ei hassumpi paikka lähteä. Pokorin nyppylälle on suunniteltu varmaan 2-3 uutta kasinoa. Sitten vielä niinku kaupunki 100 000 ihmisille. Tuolla on niinku pienoismalli, missä näkee kaikki suunnitelmat siitä. Ja kaikki tää on tehty kansallispuistoon. Vain Kambodjassa onnistuu rahalla tehdä kansallispuistoon kokonaisen kaupungin. Sammakko, jolla on rahaa suussa ja se osoittaa ovelle päin. Se tietää talolle rahaa. Olemmehan suuressa kasinossa.
Tehtikin päätös jäädä Kambottiin vielä pariksi yöksi. Löytyi tämmönen backup majoitus meille. Muuten me oltais oltu pulassa. Tää kaupunki on täynnä kiinalaisia ja on nyt kiinalaisten uusi vuosi. Tänään on kiinalainen uusi vuosi. Apinan vuosi päättyy, alkaa kukoon vuosi. Kiinalaisen perinteeseen kuuluu, että ne paukuttelee papaatteja. Noin. Tommoseen ilotulitteella karkotetaan pahoja henkiä. Eilen ne lähti pahat henget meiltä pois, kun viime yönä paukuttelivat kansanjia. Varmaan ensi yönä ei ole enää koko kaupungissa pahoja henkiä, kun luulen, että aika monen räiske on tänne.